mulle noin! Hän ite puhuu mulle noin! Sä et lähde mihinkään kielikursseille, se on ihan selvä nappi. Mä kuulin Panusta. Se ei ois saanut. Ei se haittaa. Sinä iltana... olikin näillä laulu. Miten mies tunne sua? Ei se haittaa. Kaikki on hyvin. Ei ollenkaan. Se on joku ihan muu aine, jos on tällaisia tuloksia raportoitu. Nää hivenaiden nimet vaan menee vähän sekaisin helposti maallikoilla. Osta uusia vaatteita. Fiksuja vaatteita. Pitäisikö niissä lukee, että pysykää kaukana mun faijan kyttä? Joo, pitäis. Jos sä voit painattaa jossain sellaisen paidan, se olisi tosi mukava. Ja mulle sellainen paita, missä lukee, että näpit irti mun tytöstä, mä olen kyttä. Otit sä noin paljon? Ei varmaan kuin kirjastokortti jäljellä tässä on. Onko sulla joku toinen nainen? Jos on vaikka olisikin, mutta älä jätä mua.